Jaa, mitä että? Sanois vielä. Ei pysty. Sano nyt. No sit sä! Mikä fiilis? Eihän täs kummempi. Täh! Mitäs me ollaan saatu tänään? Tell me well. Kuulostaa vähän. Ja mitäs me ollaan saatu tänään? Niin. No sit sä saisit! No! Me käyn tuolla muun TVn toimistoon. Jarkko antoi meille tämmösen. Anto kaks lavaa Edin. Aika kova. Toki näyttää aika hyvältä. Otto ei ois maistanut se pelkäävä edelleen. Eli mulla on oikeeta juomaa. Just helmi. Oikeeta juomaa. Leikkijuomat. No. Aika kova. Se on siinä. Mitäs noin muuten? Täällä on tää toinen. No, mä tässä ottelen, kun Tomppa tekee tästä meidän videon. Niin. Nyt tulee varmaan ihan siisti. No tulee ihan sairaan. Missäs me ollaan? Onks me sitä mietitty ollenkaan? Niin. Tää on niin outoa, kun voi kuvaa niinku ylhäältä ja alhaalta ja kun katto ikinä vastaan. Mistä sitä ei johtu? Siitä, että sulla ei oo pismaa. Missä se toinen oli? Siis tää nää tuolla. Uudistamiskykyinen. Tomppa. Niinpä. Oispa fiso. Kellohan? Hei, Juha! No. Kerropa tarina siitä, kun mun pitää ostaa fisu. Ai onko sun pitänyt ostaa? Mä pitää ostaa fisu, mut... Se ei ostanut. Se ei kyllä ostanut sitä. Mä en oo ostanut. Sille ei ole koskaan rahaa, kun sen piti ostaa rahaa. Sen piti ostaa fisu, mutta... Se meni ostaa snowskate. Ja iPadia ja kaikkea muuta. Niin se iPadia, kyllä. Sen mä ostin ehkä eka. Mutta kuinka paljon nyt siitäkin oli iloa, kun tänään viimeksi just kuvattiin iPad-video. Oli se loputtavasti iloa, eksyttiin esim. Kallio. Niin. Ihan normimeeningillä Kallio eksyminen. Aika hieno. Umpikujan Kallios. Niinpä. Sairaan hyvä. Niinpä. Ihan älyttömän kova. Mutta siis me ollaan meidän uudella treeniksellä. Mä yritin sitä niinku viijata. Että me oltiin ennen vanhalla treeniksellä, mutta nyt me ollaan uudella. Niinpä. Tuolta kipeä noille tikapuilleen kuvaa siellä. No vitsi kun uskaltais. Ei millään kyllä uskalla mennä. Oisit katonut minkään kokoiset tikapuut? Sit loppuu vaan ihan vitusti loputtoman korkee huone. Miten tää voi olla näin korkee? Ruune loputtelee, olkaa hiljaa. Ei oo kyllä mitään järkeä. Asiakkaat justiin tulossa tänne. Ai justiin se asiakas tapahtuu. Jaa, vai pulla tarjoilla? Vai pulla? Upulla. Voititko ottaa tänään Upullan kanssa, kun pelasit? Pullalla voitin kerran. Ja vitu helmi. Mä en kyllä jaksa yhtään leikata tätä. Laittaa vaan suoraan. Siis, ihan niinku tuhansia kilsoja liian pitkä video. Sitten pistää vähän suoraan tuubiin. Pistä se nyt kamerasta ja tuubiin. Niin, voitko laittaa? Voisit sä laittasis itse sen. Sit sä voisit. Ei, no niin. Mitä? Me ei mennä ostaa Essoa.